Hurrikaani TV on tänään Hirvikosken urheilukentällä ja totta kai pienen hiljaiselon jälkeen jatketaan näitä sopimusuutisilla, mitä koskee Hurrikaani Loimaata. Ja vieressä on joukkueen passari Kasper Vuorinen. Syykin on selvä, eli Kappe teki tässä viikon aikana 2 vuoden sopimuksen Hurrikaani Loimaan kanssa. Jatkosopimuksen siis. Kappe, minkälaisesta sopimuksesta puhutaan noin niin kuin rahallisesti? Onko miljoonaluokan sopimus? No se on vähintään yleensä siitä lähdetty täällä. Että eikö Vehviläinen sanonut niin jo, niin jatketaan samalla linjalla. Ihan sitä, just siihen mä ajattelinkin, että Jukka puhuu miljoonalapusta, niin passari on oikeastaan vielä tärkeämpi. Joo, se on se 2 miljoonaa. Aivan, eli näissä pyöritään. Eikä taloudellisesta taantumasta ole tietoakaan Hurrikaani Loimaassa. Se ei vaikuta meihin ollenkaan. Hei, mennään ihan vakavasti nyt eteenpäin. Minkälainen oli sopimusneuvottelu tänä vuonna Hurrikaani Loimaan kanssa? Mihin asioihin yleensä pelaaja, sanotaanko seuran kanssa lähtee tekemään jatkosopimusta tai ihan uutta sopimusta, niin mitkä asiat yleensä otetaan huomioon? Tietysti sen palkkion lisäksi. No ihan ensimmäisen, kun mä ajattelin tätä mahdollista jatkamista Loimaalla, niin mä juttelin Villen kanssa. Ja meillä oli Villen kanssa palaveri ja puhuttiin ihan yleisesti kaikista joukkueen liittyvistä asioista, passaritilanteesta, valmennuksesta ja yleensä pelaamisesta, että pitää olla valmentajien kanssa se yhteinen näkemys ja linja. Ja jos ne käy yhteen, niin sitten voidaan neuvotella seuran kanssa ja sitten asia lähti eteenpäin. Kuinka vaikea tänä vuonna on ollut tehdä sopimus, kun totta kai taloudellinen tilanne on monella joukkueella tiukka ja oikeastaan niin kuin varmasti kukaan ei tule ensi kaudella pelkästään itseään elättämään lentopallolla, ainakaan kovin moni Suomessa. Minkälainen se tilanne oli? No sopimusneuvottelut, en mä tiedä, onko ne kenenkään mielestä koskaan kivoja, että siinä pitäisi jollain tavalla sitten aina, siinä on molemmilla vähän ehkä eri intressejä välillä, mutta nyt kuitenkin meni ihan hyvin ja on oikeastaan mennyt täällä mun kohdalla ainakin tähän asti ihan hyvin, että ei siinä mitään, että sopimus saatiin aikaiseksi. Miten yleensä, kumpi aloitti tässä sinun sopimustapauksessa, niin neuvottelut, soittiko päävalmentaja Ville Kakko, että jääkö sä meille pelaamaan vai soititko sä Villelle, että saaks mä jäädä pelaa? No me itse asiassa aloitettiin tulevan kauden harjoitukset jo pelattiin niitä, harjoiteltiin jonkun aikaa ja sitten sieltä seura soitti vähän näin päästä ja lähdettiin niinku oikeastaan sitä kautta, että toukokuussa aloitettiin harjoittelemaan ja nyt sitten vähän myöhemmällä aikataululla näitä sopimuksia. Puhuit jo tuosta harjoittelusta, niin minkälaista on lentopalloilijan kesätreeni? Mitä Hurrikaani Loimaa tekee näin, sanotaan nyt pari viikkoa ennen juhannusta ja mitä juhannuksen jälkeen, miten se siitä jatkuu? Se on Ville Kakon tapauksessa loikkalenkkiä ja juoksukuntopiiriä. Että hei, se kuulostaa tosi hyvältä. Joo, Villellä on tietty sapluuna millä mennään ja sitten muu valmennustiimi Aapo Rantanen ja Kaappo Aittokallio tukee sitä hommaa siinä ja oikeastaan koko kesä on yleensä vedetty aika tai ainakin viime vuonna niin semmoisella tietyllä systeemillä ja varmaan sillä tullaan jatkamaan nytkin. Kuinka paljon liigatason joukkue niin harjoittelee yksilöllisesti punttiohjelmat, fysiikkatreenit, kuinka paljon tehdään niin yksin ja joukkueena? No meillä on nyt semmoinen oikeastaan jako, että varmaan 3 joukkueharjoitusta ja 3 sitten yksin tai pienryhmissä tehtävää harjoitusta, mitkä on sitten pääosin fyysisiä harjoituksia tai punttisaliharjoituksia lähimmä. No entä nyt juhannus vietetään ensi viikolla ja sen jälkeen kolkutellaan heinäkuun ovia. Koska alkaa se niin sanottu pelaajan loma, yksilökohtainen, yksilöllinen harjoittelu? Onko sitä vai mennäänkö joukkueella ihan tuonne syksyyn asti? No ilmeisesti valmentajan lakisääteisen kesäloman takia on pieni semmoinen oma toimijakso heinäkuussa, mutta ei oikeastaan sitten muuten, että varsinaista lomaa periaatteessa ei ole enää tässä vaiheessa tai tämän ennen kautta. Ihan viimeinen kysymys, Kasperi. Minkälainen on muuten tuo kesäsuunnitelma sinulla? Festarit, juhannus, sitten semmoinen tekstiviesti tuli aamulla, mikä ilahdutti ihan hirveästi, että kertausharjoitukset kutsuu Kasper Vuorista. Soittokunta vai? Joo, se on suurin piirtein semmoinen, että ei, tuossa juhannus varmaan vähän nautitaan kesästä ja sitten harjoitusten kautta sit syksyyn, ei kai sen kummempaa. Näin siis Kasper Vuorinen ja ensi viikolla Hurrikaani TV:ssä ennen juhannusta vielä, ennen kuin ruvetaan kokkoja polttelee, niin Juuson tykönä on joku
pelaaja, joka on raapustanut myös nimensä jo Hurrikaanipahviin. Sitten ensi viikolla nyt Kasper Vuorisen kanssa jäämme innolla odottelemaan Juhannussäitä. Moi moi! Kiitos.